Hei! Tässä videossa esittelemme 3 erilaista tapaa, miten omien tietojen lisääminen assettiin voidaan tehdä. Voit lisätä tai muokata tietoja suoraan assetissa, tuoda tiedot tietojen tuontitoiminnon avulla tai yhdistää tiedot assettiin muista järjestelmistä. Aloitetaan luomalla uusi kiinteistö suoraan assettiin. Voit lisätä tietoja suoraan sovelluksessa Lisää toimintojen avulla. Aloita uuden kiinteistön lisääminen kiinteistön nimi ja osoitetiedoista. Tämän jälkeen voit jatkaa tietojen lisäämistä tai palata täydentämään niitä myöhemmin. Kuvien lisääminen sovelluksessa onnistuu helposti drag and drop toiminnon avulla. Jos haluat lisätä useamman kohteen kerralla, tiedot kannattaa siirtää assettiin Excel-tiedostoilla ja assetin tietojen tuontitoiminnon avulla. Voit käyttää tietojen tuontiin assetin valmiita siirtotiedostoja tai lisätä ja kohdistaa tarvitsemasi tiedot suoraan omista Excel-siirtotiedostoista. Tämä on esimerkki kiinteistötietojen siirtoon tarkoitetusta assettisiirtotiedostosta, joka sisältää tiedot 2 eri kiinteistöstä. Katsotaan seuraavaksi, miten voit tuoda tiedot siirtotiedostolla assettiin. Valitse ensin, mitä tietoja olet tuomassa, jonka jälkeen valitse käyttämäsi tiedostomuoto ja lataa tiedosto assettiin. Valitse tietojen automaattinen yhdistäminen, kun käytät assettisiirtotiedostoa. Voit tarkastella tuotavia tietoja vielä ennen lopullista hyväksymistä. Kiinteistötietojen tuonnin jälkeen voit jatkaa tuomalla assettiin tilatiedot, vuokrasopimukset, taloudelliset tiedot, kiinteistöarvot, yhteystiedot ja korjaussuunnitelmat. Kun olet tuonut tiedot assettiin, voit tarkastella ja selata niitä helposti eri näkymissä. 3. tapa siirtää tietoja assettiin on integraatiot. Me tuemme prosessien optimointia ja automatisointia mahdollistamalla tiedonsiirron eri järjestelmien, kuten Visma, SAP, CGI, Fatman, Ticon, Aditro, Haahtela, Haltia ja monen muun kanssa. Assetin API-rajapinta antaa omalle kehitystiimillesi tai integraatiopartnerillesi mahdollisuuden yhdistää tietoja assettiin muista järjestelmistä. Lisätietoja integraatiomahdollisuuksista saat assetin myyntitiimiltä. Toivomme, että tämä video auttoi sinua ymmärtämään, kuinka voit tuoda tietosi assettiin. Jos sinulla on kysyttävää, ole meihin rohkeasti yhteydessä. Kiitos mielenkiinnostasi assettia kohtaan.